Ja tervetuloa! Tänään me puhutaan kahvin keittämisestä. Mulla onkin tässä kuppi kahvia. Ja mä otin vähän kuvia mun kahvin keittimestä. Ja samalla nyt me treenataan. Meiltä on toivottu videoita kahdesta sanasta. Sana joka ja mikä. Ja katsoitko Rosario aikaisemmin videon? Ei aikaisemmin. Joo. Valentina katsoi. Samira, tervetuloa mukaan. Moi. Moi. Onko sinulle joka ja mikä sana tuttu? Joo, kyllä. Käytät paljon. Joo. Kyllä, joo, okei. Ja siellä tuli Hiba myös mukaan. Tervetuloa mukaan. Mä voin kysyä teiltä kaikilta jotakin. Nyt puhutaan kahvin keittämisestä, vähän myös arkielämän asioista ja treenataan sanoja joka ja mikä. Okei, tässä on kahvinkeitin ja mä sain tämän kahvinkeittimen Raisalta. Mun kahvinkeitin meni rikki ja Raisa osti mulle uuden kahvinkeittimen. Ja nyt kun mulla on kaksi lausetta, tässä on kahvinkeitin, mä sain kahvinkeittimen Raisalta, niin mä en halua sanoa kahvinkeitin sanaa kahta kertaa, vaan sitten mä laitan tänne tämän joka-sanan. Joka-sanan. Ja nyt kun mun lause olisi, että laitetaan tämä vähän isommalle vielä, vähän isompi teksti, niin mä sain kahvin keittimen Raisalta. Mä sain kahvin keittimen Raisalta. Ja tämä kahvinkeitin on, siellä on N lopussa, niin mä tarvitsen siihen joka sanaan myös N tonne väliin. Tässä on kahvinkeitin, jonka mä sain Raisalta. Eli toi sama, koska joka sana on tämän kahvinkeitin sanan paikalla. Ymmärrättekö lauseen? Onko ok? Joo, kyllä. Joo. Ei kysymyksiä. Onko, Maria, se tarkoittaa, että sinä hän antoi? Joo. Joo. Sinulle kahvinkeitin? Kyllä. Joo. Anteeksi, se tarkoittaa from? Joo. Eli toi Raisalta olisi se from. Raisalta. From Raisa. Ja sitten minkä, niin se mikä, minkä mä sain, niin mä sain tämän kahvinkeittimen. Se on se, minkä mä sain. Se tavara, Raisa antaa sen. Mä sain sen from Raisa Raisalta. Kyllä. Hyvä. No, toi joka sana siis, niin kuin katsoimme äsken. Rosaria, tiedätkö mikä on lause? Lause on... lauseella on verbi, pronomi, adverbi, joskus adverbi. Kyllä, siinä on aina joku verbi ja sitten kuka tekee ja sitten ekstra sanoja.
Kyllä, aivan oikein. Joo. Se on hyvä. Joo. Sanotko, Rosario, usein joka maanantai, joka päivä, joka viikko, joka vuosi? Onko tuttu? Joo. Joo. Se on helppo. Joo. Helppo. Joo. Koska on aina sama. Se ei muutu. Joo. Joo. Se on hyvä, koska se ei muutu. Mutta kun on kaksi lausetta, lause plus lause, tulee vähän probleemia, koska se joka sana muuttuu. On joka, jota, jossa, josta, johon, jolla, jolta ja niin edespäin. Niin siellä paikassa se ei ole niin helppo käyttää. Tämä on hyvä. Joo. Okei. No sitten me hypätään tästä vähän eteenpäin. Katsotaan täältä lauseita. Mulla on tässä nyt kaksi lausetta. Tässä on kahvinkeitin. Kahvinkeitin on oranssi. Valentina, onko sulla kahvinkeitin? On. Joo. Minkälainen kahvinkeitin sulla on? Minulla on vihreä kahvinkeitin. Okei. Onko se uusi, vanha, hyvä, uusi. Huono? Uusi ja hyvä. Vihreä, uusi ja hyvä. Voisitko, Valentina, tehdä sellaisen lauseen, jossa sä käytät tätä joka sanaa? Joo. Ensimmäinen lause minun. Joo, esimerkiksi. Minulla on. Minulla on vihreä uusi kahvinkeitin, josta aamulla mies laita minulle kahvi. Ahaa, okei. Jolla. Aha. Mies laittaa mulle kahvia. Hirveän hyvä lause, vaikea lause, mutta hirveän hyvä. Valentinalla on kahvinkeitin, jolla mies, taikka sä voit tietysti sanoa, mulla on kahvinkeitin, koska sä itse puhut. Joo, se oli, Valentina, tosi hyvä lause. Ja helpompi lause olisi sanoa, että mulla on kahvinkeitin, joka on vihreä, uusi ja hyvä. Mutta tämä on paljon hienompi ja vaikeampi lause. Joo, se on, ei ole vaikea. Joo. Hyvä, hienoa. No, sit mä kysyn Samira sinulta. Tässä on kahvinkeitin ja tässä kahvinkeittimessä on vettä. Oisko sulla joku sellainen esimerkki, lause? Keitätkö sä kahvia? Joo, kyllä. Okei. Joo, tai teetä, kumpaa vaan. Haluaisitko antaa jonkun esimerkin? Onko sulla? Sä voit sanoa ensin joku, että mitä sulla on. Mulla on. Joo, mulla on mikro, joka mun äiti antaa minulle. Okei. Jonka mun äiti antoi minulle. Joo. Toi on hieno lause myös. Ja huomaat sä, mitä tapahtui? Jonka. Miksi mä kirjoitin tähän jonka? Mä kirjoitan tähän. Samiran äiti antoi mikron hänelle. Niin katso. Tässä tärkeää on nyt toi
sana, ootappas vähäsen. Samiralla on mikro ja sitten sun äiti antoi mikron. Koska mun äiti antoi mikro, se on jonka. Kyllä. Antaa plus minkä. Eli se on se N-muoto siellä, niin sama juttu. Eli kun sulla on täällä mikrossa, on toi N. Ja nyt kun me yhdistetään nämä kaksi lausetta, Samiralla on mikro. Ja me otetaan toi mikro sieltä pois kokonaan, niin se täytyy olla jonka. Jonka Samiran äiti antoi hänelle. Tai sä sanot itse, että mulla on mikro, jonka mun äiti antoi minulle. Onko ok? Joo, selvä. Joo. Hyvä. Sä teet myös tosi hyvän lauseen. Se on vaikea lause ja erityisesti mä ajattelen tämä N. N on vaikea, koska se on siellä joka sanan sisällä. Joo, kiitoksia. Hyvä. No, sit mä kysyn vaikka An sinulta. Tässä on seuraava esimerkki. Tässä on suodatin. Tiesitkö, että tämä on suodatin? Ja mä laitan kahvinpuruja. Tässä on oikealla on kahvinpuruja. Mä laitan kahvinpuruja suodattimeen. Ja sitten mä haluan yhdistää lauseet. Tässä on suodatin. Mihin? Mihin? Mä haluan vaihtaa suodattimeen sanan joka sanaan, niin mä sanonkin johon. Johon mä laitan kahvinpuruja. An, haluatko kokeilla? Olisiko sulla joku esimerkki, lause? Mulla on vesipaloa, johon mä laitan mehua. Mä laitan mehua. Joo. Vesipullo. Vesipullo. Joo. Johon mä laitan mehua. Se on perfect. Tosi hyvä lause. Ja miksi sä valitsit tähän tämän saman? Mulla on myös johon ja sulla on johon. Mistä se tulee? Miksi johon? Into, like put it into, laita. Kyllä. Laita mihin? Laita mihin? Joo. Ja. Eli suomen kielessä aina verbit, niillä on joku kysymys, joku rektio. Ja laittaa verbi mihin? Laittaa mihin? Mä laitan kahvinpuruja sinne suodattimeen. Joo. Kyllä. Onko ok? Joo. Mä ajattelen, että on. Tuleeko kysymyksiä? Laittaa mihin? Mulla on vesipullo. Mä laitan mehua vesipulloon, vesipullo pois, johon. Ja tärkeää tässä on, että toi vesipullo ja pilkku ovat ennen joka sanaa. Word order, se on tärkeä. Pääsana, main word, pääsana, pilkku, joka. Vesipullo, pilkku. Johon mä laitan mehua.
Se on hieno esimerkki myös. Kiitos siitä. No, sit mä kysyn Hiba sinulta. Joo. Tässä on kahvinkeitin. Mä laitan. Joo. Joo. Mulla on lauset. Hyvä. Kerro. Mulla on lompakko, johon mä laitan rahat. Mm-hmm. Johon mä laitan rahat. Laitatko rahat vai rahaa? Rahaa. Okei, okay. Joo. Jos on paljon rahaa, mitä sano? No, toi on ihan hyvä. Voi olla vähän tai paljon, mutta jos sä laitat rahat, niin sit sä laitat kaikki, mitä sulla on. Okei. Okay. Sun täytyy käydä pankissa ja ottaa kaikki rahat. Okei, vain raha. Parempi. Se on normaali sanoa näin. Joo. Okei, mulla on lompakko, johon mä laitan rahaa. Eli Hiballa on lompakko ja Hiba laittaa rahaa lompakkoon. Se on hyvä esimerkki. Ja sitten kun ei haluta taas sanoa kahta kertaa sanaa lompakko, ei ole hauskaa. Me otetaan se pois ja sitten mihin laittaa, mihin sama verbi. Laittaa mihin, johon. Hiballa on lompakko, johon hän laittaa rahaa. Mulla on lompakko, johon mä laitan rahaa. Hieno lause, hieno esimerkki. Kiitoksia. Anteeksi. Joo. Anteeksi, Maria. Voinko vaihtoa verbiä? Mä haluan sanoa esimerkki. Mä haluan kantaa toinen verbi. Joo. Anna esimerkki. Anteeksi. Mulla on kynä. Hyvä. Kynä. Joo. Johon tämä verbi. Anteeksi. Joo. Johon mä laitan teidän alla. Siinä on taas sama verbi, sä laitat. Mutta nyt sä voit keksiä vaikka, pidätkö sä siitä kynästä? Tai onko se kynä ihana? Tai rakastatko sä sitä? Mitä sä ajattelet siitä kynästä? Mä panen. Mulla on kynä, johon mä panen pöydällä. Joo, mä panen kynän pöydälle, niin silloin, silloin se on ihan laittaa ja panna, molemmat verbit ovat mihin verbejä. Eli se oli ihan oikein, miten sä sanot sen lauseen. Mulla on kynä ja sitten jonka mä laitan pöydälle. Mulla on kynä, jonka mä laitan pöydälle, koska mä laitan taikka sitten panen pöydälle. Mutta tässä nyt, koska se kynä on se sana, jonka sä haluat vaihtaa. Eli se kynä otetaan sieltä pois. Ja
kynä vaihtuu tuohon sanaan joka, niin silloin kynän, jonka mä panen pöydälle. Joo. Joo. Sitten mä panen mihin pöydälle sen. Eli se on aina, sun täytyy katsoa, että mikä se sana on, mikä on joka sanan paikalla, tai mikä sana tulee kaksi kertaa. Joo, kiitos. Joo, mutta tämä verbi sopii ihan hyvin, ja niitä on vielä lisää. Nyt katsotaan, onko täällä erilaisia. No, tässä on esimerkiksi mistä. Mistä? Voi olla myös, tässä on kuppi, mä pidän tästä kupista. Mä voisin sanoa, että tässä on kuppi, josta mä pidän. Voi olla erilaisia. Haluatteko vielä kokeilla jotakin esimerkkejä? Esimerkiksi tässä on jotakin. Haluatko Valentina kokeilla? Ei ole pakko olla tästä kuvasta, voi olla oma lause. Se voi jodella on salatti. Hyvä. Joka laitan mun tytär. Okei, missä muodossa se oikein on nyt sitten? Pöydällä on salaattia. Sä voit kokeilla, että... Nyt. Salaatti laitaa mun tytär. Mun tytär. Tytär. Salaatin laittoi mun tytär, tai sitten... Voi olla toisinpäin, mun tytär laittoi salaatin. Joo. Ja no niin, nyt tässä on sulle apua. Eli laittaa plus minkä tai mihin. Ja tässä nähdään, että missä muodossa se joka sana täytyy tulla. Pöydällä on salaatti, jonka laittoi mun tytär. Aivan oikein, jonka. Joo. Onko tämä Valentina hankala, tämä joka, jonka? Joka tosi hankala. Joo. En ymmärrä, mihin voi laittaa sama sana toisella lauseella. Salatin tarvitsee ajatella. Mikä oikein sanoo? Niin. Sitten voi laittaa lauseen oikein. Kyllä, joo. Sitten kun saa rauhassa ajatella. Ja tässä on juuri probleema se, että täytyy muistaa nämä verbit, minkälaisia nämä on. Laittaa kynän, mä laitan kynän, mä laitan kirjan pöydälle. Joo. Se oli hieno lause. Hyvä esimerkki, kiitos. No, tässä on yksi tuttu nainen. Haluatko Samira kokeilla tehdä lausetta tästä? Hän on nainen, joka laittaa piippu päälle. Okei. Piipon päähän. Joo, hän on nainen, joka laittaa pipon päähän. Kyllä. Eli hän on nainen laittaa pipon päähän. Tämä oli kiva lause, eikö ollutkin? Aika helppo. Joo, se meni hyvin ja ei mitään spesiaalia, koska se joka sana oli siinä perusmuodossa. Se oli hyvä esimerkki. Kiitos, Samira. Kiitos. Sitten katsotaas, mikä mulla on täällä seuraavana. Aha. Tää on meidän lemmikki, eläin. Mikä eläin tää on? Koira. Se on jänis. Jänis. Ja tän jäniksen
pupun nimi on Mansikka. Hän on meidän lemmikkijänis Mansikka. Osaisitko sanoa tästä pupusta, tästä jäniksestä jotakin? Korea, Mansikka, Kaso, Elokuvia, joka on jossa on rippu. Kerro, mitä se jänis tekee ensin. Mansikka näetkö elokuvia. Katso elokuvia. Katso. Tarkoitatko elokuvia, movies? Kuvia. Kuvaa, joo. Kuvaa. Mansikka katsoo kuvaa, joo. Ja nyt sä näet, tässä on hyvät lauseet. Tässä on pupu Mansikka. Mansikka katsoo kuvaa. Nyt ota toinen mansikka pois ja laita joka sana. Mikä? Tässä on pupu Mansikka, jota katsoo. Joka katsoo kuvaa. Kyllä. Ja. Tässä joka on pupu Mansikka. Joo. Koska tämä mansikka on perusmuodossa. Joo. Niin se on ihan hyvä lause. Joo. Hei, hienoa. Kiitos. Okei. Sitten onko Rosario vuorossa? No. Tiedätkö, mikä tämä on? Kaku. Tämä on kaku. Joo. Se on kakku ja se on vielä ihan erityinen kakku. Se on juustokakku. Tykkäätkö? Herkullinen. Se on herkullinen. Minä tykkään myös paljon. Hyvä. Kerro vähän tästä. Mikä tämä on? Ja mitä lisä ekstra informaatiota voit antaa? Joo. Tämä on juustokakku. Mä laitin juustokakku aamulla. Aamulla, joo. Sitten laitetaan sun imperfekti, laitoin juustokakkua aamulla. Laitoin. Se on hyvä, joo. Okei, ja sitten ota toinen juustokakku pois. Mitä laittaisit joka sanan muodoksi? Tämä on juustokakku, joka mä laitoin aamulla. Jotta, partitiivi. Joo. Sä voit sanoa tässä, jota mä laitoin aamulla, koska juustokakkua, mutta koska nyt se on vielä yksi kokonainen, niin sä voisit sanoa tässä myös kakun ja sitten voisi olla jonka, kun vaan on loogisesti sama. Yksi, jonka tai sitten juustokakkua. Mä laitoin juustokakkua aamulla. Tässä on juustokakku. Ehkä mä voisin laittaa tänne sitten juustokakkua, jota mä laitoin aamulla. Niin, kun se on sama. Ruoka on vähän vaikea, koska se aika usein juustokakku yksi, mutta juustokakkua en puhu paljonko. Se on hyvä. Tässä on juustokakku, jota mä laitoin aamulla. Se on hyvä. Hienoa. Kiitos Rosariolle. Ja sit kukas on seuraava? Onko Hiba seuraava? Joo. Joo.
Mikä tämä on ja mitä ekstra informaatiota voisit sanoa? Tämä on monet kirjoja. Mm-hmm. Laittaa, mikä nimi on? Telenne? Kirjahylly. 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 Joo. Kuka laittaa? Kirja laittaa. Mm. Kuka? Kuka? Minä laitan. Mm-hmm. Minä laitan. Kirja. Kirjahylly. Joo. Okei, tässä on monta kirjaa. Mä laitoin kirjat kirjahyllyyn. Ja meillä on nyt... Anteeksi. Joo. Voinko sanoa, tässä on kirjahyllu, johon mä laitan kirjaa? Kirjoja, voit sanoa. Kyllä, voit sanoa. Tässä on kirjahylly, johon mä laitoin kirjoja. Mutta sä voit sanoa myös, sä voit, mites tää menisi, jos täällä on kirjat ja kirjaa, niin tulisiko tästä joka lause? Haluatko Hiba? Eiku, kumpi? Oliko? Haluatko kokeilla? Joo, mä haluan. Joo. Tässä on monta kirjaa. Jota. Jota. Jota kirjahyllyn. Joo. Tässä on monta kirjaa ja sitten mä laitoin kirjat kirjahyllyyn. Nyt kun tässä on monta kirjaa, niin niitä on paljon. Ja sitten täällä on kirjat. Niin mikä se voisi olla? Tässä on monta kirjaa. Mikä olisi tee, Monika? Jota tai ei? Aha. Ei. Jussa? Ei. En tiedä, mikä on. Tai jos tulee monet. Joo, se on vähän hankala, koska siinä on joka ja sitten se T menee sinne sisään. Se Jutta. T just. Jutta. Kyllä, joo. Aivan oikein hyvä. Jotka mä laitoin kirjahyllyyn. Tässä on monta kirjaa, jotka mä laitoin kirjahyllyyn. Niin silloin se meni vähän hassusti toi teksti, mutta silloin siitä tuli ihan hyvä lause. Mutta oli vähän hankala, mutta hieno, tosi hyvä esimerkki. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Vieläkö haluatte kokeilla jotakin esimerkkejä? Onko teillä omia esimerkkejä? Haluatko tarjota? Haluatko kokeilla? Mulla on täällä paljon kuvia, mutta ei tarvitse näistä kaikista kertoa. Onko teillä oma esimerkki? Kuka haluaa kokeilla? Haluatko Valentina? Joo, missä on matto? Mattokuva, okei. Okay. Joo, kerro tästä jotakin. Joo. Kotona on paljon mattoja, kyllä, mattoja. Matot ovat likaisia. Kyllä, ovat likaisia. Ja sitten, mitäs teet muutoksia?
Kotona on paljon mattoja, jotka ovat likaisia. Ovat likaisia, kyllä. Ja tämä oli ihan semmoinen tosi tyypillinen esimerkki. Eli matot ja sitten jotka. Kyllä. Se on ole vaikea. Joo, minulle ei ole vaikea, en tiedä. Joo, tavallisesti se vaatii aika paljon treenausta, että ne alkaa meneen hyvin, mutta sulla alkaa olla jo hyvässä kunnossa. Hienoa, kiitos Valentina. Kuka haluaa vielä? Samira, haluatko? Kyllä. Mä en tiedä, mitä tämä nimi on, että laitat maito päälle. Ahaa, oliko täällä joku tämä vai ei? Joo. Tää. En. Mikä nimi on paikalla, että me laitat matot päälle. Ahaa, joo, mattoteline. Se on mattoteline. Joo. Täällä on vihreä mattoteline. Joo. Se on mattoteline, johon mä laitan matto. Johon mä laitan matot. Matot. Kyllä. Tässä on mattoteline, johon mä laitan matot. Se on oikein hyvä. Laittaa mihin? Hieno lause. Hyvä esimerkki. Kiitos. Kiitos. Haluatko Rosario kokeilla? Ootas, onko sulla mikrofoni? Sun mikrofoni on kiinni. No, nyt kuuluu. Joo. Mä haluaisin sanoa alusta. Joo. Tämä on talo. Mä asun tässä talossa. Hyvä. Joo. Mä käytetään joka tämä on talo, jossa mä asun. Hieno. Tosi hyvä. Tämä on talo, jossa mä asun. Miksi, Rosario, sä valitset jossa? Jossa on helpompi. Tältä jossa on helpompi kuin toinen, jonka on vaikeampi. Ahaa. Mutta inesivi, jota se on helpompi. On helppo. Joo. Erinomainen esimerkki. Tosi hyvä lause. Kiitos tästä esimerkistä. Entäs haluatko Ann vielä kokeilla? Onko sulla joku esimerkki? Joo. Ole hyvä. Kakku on ok. Kakku. Tää. Joo. Okei. Okay. Joo, podalla on kakua. Mm-hmm. Joo. Kakulla on paljon heudemia. Kyllä. Joo.
Poudalla on kakua, jota päällä on paljon heudemia. Mitä sä sanot jo? Jolla on. Sulla on tosi hyvä idea siinä, jolla on paljon, mutta jos sä käytät sanaa päällä, niin päällä sana tarvitsee aina minkä muodon, eli minkä. Jotan minkä päällä. Eli tarvitsee se n-muoto. Ei ole jokan, vaan se tulee sinne sen joka-sanan sisälle. Joka, ja sitten me halutaan laittaa toi n sinne sisälle. Jokan. Vielä kokeile kerran. Just. Hyvä. Vähän aikaa miettii. Eli jonka on oikein. Tämä on normaalisti sellainen, joka on tosi vaikea muistaa. Joo, jonka. Kyllä. Mutta sun idea oli tosi hyvä, koska sä sanoit, jolla on paljon hedelmiä. Se idea on hyvä, mutta normaalisti suomeksi me puhutaan, että jonka päällä. Eli silloin mutta se menee. Onko ok kielipuheli, jos mä sanoin, että jolla on? Ei ole tavallinen. Ei. Mä ymmärrän, mitä sä puhut, mutta se ei ole sellainen normi. No, joo. Se ei ole tavallinen. Vielä Hiballe yksi, sitten lopetellaan. Haluatko Hiba kokeilla vielä sana? Onko tää hyvä? Ei. Tämä? Tämä? Mikä se on? Täällä on kalaa. Joo. Onko kala hyvä? Ei, ylhäällä on. Joo. Tää? Ei. Puuro. Puuro? Joo. Joo, okei. Okay. Selvä. Puuro on... Hylly. Kaupassa monta puurot. Joo. Monta. Voisi sanoa, että monenlaista. Joo, monenlaista. Joo, okei. Okay. Mm. Ja nyt, jos meillä on toi puuro on kaksi kertaa, niin meidän täytyy vähän vaihtaa sanajärjestystä sillä tavalla, että aloitan niin, että hyllyssä on. Joo. Hyllyssä on monilaisia. Puuro. Joo. Okei. Okay. Jossa. Hollussa. Tai. Nyt jos sä haluat saada sen sanan kauppa, niin hyllyssä on monenlaisia puuroja. Jossa ja... kaupassa? Tai ei. Okei, ei oikein. Tämä on vähän vaikea esimerkki. Joo. Mutta sä voisit sanoa, että me voitaisiin vähän ehkä muuttaa tätä sillä tavalla, että hyllyssä on puuroa.
ja sitten kerro, sun täytyy ottaa. Jossa on monilaiset. Joo, hyllyssä on puuroa. Hyllyssä on puuroa. Jossa on monilaista. Joo. No voi sanoa, joo, oikeastaan voisi sanoa sille, että jotka ja sitten ovat monenlaisia. Mutta tähän ei oikein hyvin sovi toi kauppa. Että sä voisit sanoa ehkä sillä tavalla, että kaupan hyllyssä on puuroa, jotka ovat monenlaisia. Tämä oli vähän vaikea esimerkki. Joo. Joo. Mutta sitten tästä voisi ehkä tehdä sellaisen helpomman, että hyllyllä on puuroa tai jauhoja ja jauhot ovat monenlaisia. Niin olisiko tästä helpompi tehdä lause? Joo. Kokeilepa tehdä siitä. Otetaan toi, oi sieltä puuttuu jauhot, mutta otetaan toi jauhot pois. Miten sä tästä jatkaisit? Jotka? Kyllä. Jotka ovat monenlaisia. Niin. Kyllä. Silloin siitä tulee sellainen hyvä joka lause, joka ei sovi ihan kauhean hyvin kaikkiin paikkoihin. Mutta hei, kiitos paljon Hiballe myös esimerkkeistä ja kaikille esimerkkeistä. Nyt me aletaan olla tässä lopussa ja onko teillä, haluatteko vielä kysyä jotakin? Auttoiko tämä? Selvittääkö tämä vähän? Onko helpompi joka mikä? Vähän on. Vähän. Vähän vaikea. Joo. Hyvä video, koska se on tärkeä. Joo, se on sellainen, mä ajattelen, että tätä pitää treenata aika paljon. Joo. En tiedä, että minulla on aika, vähän aika nyt. Joo. Esimerkki, puuro on hyllyssä. Mä otan puuroa hyllyssä. Okei, okay, joo. Hylly, josta mä otan puuro on matala. Joo, sanoppa uudestaan vielä. Eli puuro on hyllyllä, mä otan puuroa, onko matalalta hyllyltä? Mä otan puuro. Okei, okay, joo. On matala. Ahaa, puuro on hyllyllä, jolta mä otan sitä, mutta suomeksi mä laittaisin, että puuro on matalalla hyllyllä. Matalalla hyllyllä. Jolta mä otan sitä, eli se sana järjestyksessä, koska sitten mulla meni vähän aikaa, mä en heti ymmärtänyt, kun se tuli vähän, ei ollut sellainen tyypillinen sanajärjestys, niin parempi vaihtaa. Puuro on matalalla hyllyllä, jolta mä otan sitä. Sitten se on ok. Ja. Joo, hyvä. Hyvä. Tuleeko vielä kysymyksiä tai kommentteja? Kiitos esimerkistä. Joo. Sitten mä kiitän teitä kaikkia. Oli mukava taas jutella teidän kanssa ja mä tosiaan teen vielä yhden videon tästä, yritän tehdä lyhyesti, mutta autoitte paljon keksimään hyviä esimerkkejä. Oikein mukavaa iltaa teille kaikille ja nähdään taas!
Kiitos. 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 Moi moi. Moikka. Moi moi. Moikka.